Ja moi taas, me ollaan taas täällä pelaamassa seuraavaa kenttää. Tää on mun mielestä aika hyvä kenttä mun mielestä, että tässä on erilaisia vihollisia. Oi. Vois muuten käydä hakea tuolta jotain ostamaan jotain. Pari viisiä. Mä en muista mikä ase toi on. Ostettiinko me joku se? No ihan sama. Me ostettiin varmaan joku päivitys. Noin. Nää oikeastaan tosi kuulee. Tai mun mielestä hienosti tehty, et ei mitään hienompaa vihollista oo kuin Skorpioni. Onko tää joku salapaikka? Ei varmaan. Noin. Pääsekö täältä minnekään? Ei. Loistava peli mun mielestä on kerran vetänyt läpi, jos ei toisenkin kerran. Ja vanhaa Pleikkari 2 laatua. Oi oi. Pleikkari 2 on mun mielestä pienin ja hienoin ja parhain konsoli mitä on nyt. Ja toisena Xbox 360. Ja miksei vanha Xboxikin, et. Noin. Sinne meni kenttä. Nähdään taas seuraavassa kentässä.